Moi, mä oon Mira Siikjärvi ja mä oon töissä täällä Nordeassa EduCityssä. Me ollaan tykätty ihan tosi paljon olla täällä EduCityssä. Meillä on upeat tilat tuolla kuudennessa kerroksessa ja täällä on tosi raikas ympäristö. Meillä on myöskin hieno terassi, mistä mahtavat näköalat tuonne Kupittaan puistoon, että niitä on kiva katella kaffikuppone kädessä. Tämä EduCity sijaitsee meille tosi loistavalla paikalla. Tänne on hyvät kulkuyhteydet ja helppo tulla. Alakerrassa on myös hyvä ravintola, missä on tosi maittavaa ruokaa. Meidän henkilöstö on tykännyt tosta Unikasta ja sieltä saa myös tosi hyvää palvelua. Ja bonuksena siellä on opiskelijahintaiset lounaat, joita meidän opiskelevat työntekijät voi myöskin hyödyntää. Tämä on ollut tosi kiva paikka tehdä töitä. Nämä tilat on tosi upean näköiset. Kiva kävellä lounaalle ja katella ympärille, kun täällä on erilaisia värejä ja materiaaleja. Aulapalvelut on myöskin toiminut hyvin. Silloin kun tarvii apua, niin on helppo ottaa yhteyttä ja sitä apua myöskin saa. Isännöinti on myös toiminut hyvin. On hiekotettu heti pihaa tai muuta, jos on tarvinnut vähän apua. Meitä on useampi 10 tuolla kutoskerroksessa. Varmaan semmoinen ehkä 70, toki ei kaikki olla aina paikalla samaa aikaa. Ja meillä on molemmat siivet käytössä ja sitä yhdistää sitten käytävä tuossa välissä, mistä on kiva katella vielä tänne alaspäin. Silloin kun näitä tiloja suunniteltiin ja tiedettiin, että ollaan tänne tulossa, niin yhteistyö toimi tosi hyvin ja tilat kyllä täyttää meidän kriteerit ja meidän toiveet. Me viihdytään täällä tosi hyvin.